Tervetuloa Perhosta-sarjan seuraan. Sarjassa me käsittelemme pääasiassa kalastusperhoja, eikä vitriiniperhoja. Mistäs me lähdetään? No me lähdetään ehkä tämän hetken toimivimmasta perhosta, jonka ainakin itse valitsisin ainoaksi perhoksi asiaa, jos olisi yksi vaan pakko valita, eli Pakarisen Hannun Puuskankoskelle kehittelemä supertinseli. Okei, eli minkälaisia eväitä se vaatii? Suhteellisen paksulankainen, lyhytvartinen, isokitainen koukku. Siitä lähtee. Pohjustetaan koukku suurin piirtein puoliväliin vartta asti. Sitten otetaan reilu nippu näitä joulukuusen koristeita, joista nypitään nämä kaikkein lyhimmät osat pois. Niistä voidaan sitten myöhemmin tehdä vaikka jotain säällisen kokoisia perhoja, nyt tehdään tämmönen vähän enemmän railakkaan kokoinen perho. Sitten tämä sidotaan kiinni sillä tavalla, että lyhempi osa tästä nipusta sidotaan osoittain ensin taaksepäin. Tuohon voi myös laittaa jotain karvaa tukeen sitä sidosta. Esimerkiksi vasikkaa, puhtailija, vastaavaa, mutta se nyt ei ole millään tapaa välttämätöntä. Ja mitä vähemmällä pääsee, niin sitä helpompaa se. Minkälaiseen muotoon tässä oikein pyritään? No, pikkukalamaiseen, eli perhon takaosa saa olla selkeästi ohkaisempi kuin etuosa. Siihen pääsee pienellä leikkelyllä ja sopivan kokoisten nippujen sopivalla asettelulla. Tavaraa näyttää ainakin uppoavan näihin perhoihin. No ei tästä yhdestä paketista hirveän montaa tinseliä veivaa. Teipä näitä pohjaankaan juuri jää, kun näitä kannattaa uittaa ihan aivan pintakalvossa, heittää ylävirtaa ja uittaa niin nopeasti alaspäin kuin ikinä kerkii. Mikä se oikein kulta-aikaa tälle tinselille sitten? Koko kausi. Sitten lähtien kun jäät lähtee siihen asti, kun vedet jäätyy. Mutta ehkä parasta aikaa on toukokuun puolivälistä johonkin heinäkuun alkuun. Minkälaisia osia koskesta tällä oikein haetaan sitten? No, ei ehkä kaikkein mietovirtaisimpia osia, joista kannattaa ainakaan näin isolla tinselillä onkia. Pääasiassa päävirran reunoja, isompien kivien takaisia kuohuja, itse päävirtaa. Missä vaan vesi vähän nopeampaa haipakkaa liikkuu, niin sen kalan saa aika hyvin menettää hermonsa tämmöiseen välkkyvään järjestelmään, joka uivu nopeasti siitä sen ikkunan läpi. Sä vähän levität sitä, eli haet vähän tukevuutta siihen runkoon. Joo, ja sinne nippujen väleihin duppaan aina semmoisen aika paksun tupon tätä joulukuusen koristeita. Tätä materiaalia on yllättävän paljon tarjolla ja erilaisia vaihtoehtoja. Onko sillä ollut sitten mitään merkitystä tähän hommaan? No, en mä muuten tiedä, mutta varsinkin jos sitoo kultatinseleitä, niin siinä joistain materiaaleista on näyttänyt lähtevän värit aika helposti. Että ne on, ensimmäisen viikon ne on kullanvärisiä ja sitten ne on hopeatinseleitä. Ei sekään nyt välttämättä huonoa. Yksi viime kauden parhaita tinseleitä oli sellainen, joka oli alun perin sidottu oliivista, flasabousta ja sitten siitä lähti käytännössä kaikki väri. Siellä sisällä oli enää sitä oliivia vähän jäljellä. Kannattaako näitä väriä sotkea sitten keskenään? No onko sillä kalalle mitään merkitystä? No ainakaan semmoista hifistelyä, missä joku vatsapuoli on vaikka helmiäisvärinen ja keskeltä hopea ja selästä sitten jotain muuta, niin voihan niitä tietysti sitoa, jos hermot kestää sitoa niitä se 30 rasiaa, mutta kyllä ne ainakin mulle on ihan liian monimutkaisia kalastusperhoja. Mites näihin nyt, kun näihin jää suhteellisen pitkä tämä pyrstö, niin iskeekö se taimen monesti ohi vai? No itse asiassa niitä tulee aika paljon, että se iskee pelkästään tuonne pyrstöön. Mutta varsinkin näissä isommissa tinseleissä, mutta jos puhutaan niin kuin järkevän kokoisista tinseleistä, niin sitten silloin se tarttuvuus ei ole kyllä mikään ongelma. Sä vaihdat vähän väriä siihen, joo, tummennat sitä päähän. Eteen vähän tummempaa ja tästä saa sitten saman tein tehtyä selä. Tätä tinseliä on aika paljon parjattu kaiken näköisillä nettisaiteilla, mutta
Kyllä mä silti pitäisin tätä yhtenä parhaana pikkukalajäljitelmänä, mitä löytyy. Et ne on tämän mallisia ja kimaltelee ja ei ne kalat nyt luultavasti kaudesta toiseen söisi näitä tinseleitä, jos tää olisi ihan onneton jäljitelmä. Tämä joskus vähän tuntuu vähän epäreilulle kaloja kohtaan, mutta... Ja eikä sillä nyt ainakaan mulle niin hirveästi ole merkitystä, että millä sitä kalaa tulee, kunhan sitä saa enemmän kuin muut. Kyllä aika vaatimatonta. Ei sen niin väliä, että saako vai onko saamatta, mutta kunhan saa. Joo, nätin näköinen siluetti. Siluetti. Mulla tuli vähän paksumpi versio. Mitä luulet, onko sitä haittaa? Ei varmastikaan ole. Tietysti tuota voisi, jos haluaisi, niin saksia hiukan ohkaisemmaksi, mutta enpä kyllä näkisi tarpeelliseksi. Tässä on sitten tämä meidän taimentinsulaattori aika lailla paketissa. Mites, onko sä kokeillut näitä lyhkäsempinä versioita, toimiiko ne? Toimii ihan 5-senttiseen saakka. Tikkutinselit, joissa on 10 tämmöistä kimallessoiroa ja eipä juuri muuta. Poikkeatko ne uittotyylit sitten kuinka tosta normaalista? No itse asiassa niitä pieniä kannattaa uittaa paljon hitaammin, että vaikka isojen lyijypunttien kanssa ja niin edelleen. Kolutan niillä vähän pohjia, kun ei ne kalat välttämättä niihin kaikkein pienimpiin innostu nousee niin syvältä kuin näihin isompiin. Mutta itse asiassa näistä roskista voi kuitenkin sitoa näitä pienempiä tinseleitä ihan sujuvasti. Ja ne kannattaakin tehdä noista roskista, koska niitä jää pohjaan aika mukavaa tahtia. Ja jos niillä alkaa larvastelemaan, niin ei me sitten kiukku puseroon niin pahasti, kun niitä sinne pohjaan jää. Eli tuossa on kanssa tosi iso kitani lyhytvartinen koukku. Joo, nämä on näitä karppikoukku nimellä myytäviä rautoja. Periaate on sama kuin noissa isommissakin tinseleissä. Lyhempi nippu alle ja pidempi nippu käännetään päälle. Materiaalia vaan menee vähän vähemmän. Joo, ja eikä se haittaa, kun ne olisi roskia kuitenkin. Ja näihin nyt ei tarvi hifistellä mitään erivärisiä telkiä. Voi vaan pistää mustaa duppingia siihen, hiukan siihen eteen. Ensin seläksi ja sitten pyöräyttää samasta materiaalista sille päähän. Tää saattaa olla aika hyvä ylläri oikein tukkoon rummutetulla koskella. No joo, että jos kaikki muut heittää noita 15-25 senttisiä hirviöitä, niin sitten kun niitä herkästi presentoi 2-8 mm haulilla sinne montun pohjalle tämmösen pikkutinselin, niin kyllä näihin usein kikertää ihan hyvin. Joo, ja vaikka niitä pohjaa jää, niin ei tohon ainakaan näitä kovin paljon aikaa tuhraat vaan tuhraat. Ei tähän kauan jää. Se oli siinä. Mutta siitä tuli. Kyllä tällä luulisi kalaa saavu. Ja sitten sidotaan vähän toisen ääripään tinseli. Pääasiassa hauelle, ja vaikka tämä nyt saattaa vähän vitsiltä näyttääkin, niin, ja itse asiassa tämä nyt onkin vähän vitsi, mutta kyllä tätä porukkaa ihan oikeasti käyttää. Hauehampaat on terävät, niin perhojen sitomiseen ei saa kauan aikaa mennä. Niin. Tämä on ihan kylmän viileästi pussillinen jotain yrjöttävän väristä fläsää. Sidotaan se tuosta, mikä tässä on tämä rautalangan palanen pitämässä tämän nipun aisoissa. Niin sidotaan se siitä kiinni. Tehdään solmu sinne nipun etupuolelle. Siinä ei paljon hienostella. Ei tässä hienostella. Että lopuksi katkaistaan lanka ja laitetaan siihen pikaliimaa päähän. Tässä nyt on sitten vähän näitä erilaisia tinseleitä meillä. Olihan tuo aika epäreilu aloitus kalojen puolesta, mutta no tuosta en tiedä, mutta näillä mennään ainakin koskelle. Morjens.